Kun ajattelemme maailmaa tänään, niin on helppoa kuvitella, että rauha ja järjestys ovat itsestäänselvyyksiä. Mutta muistakaamme, että meidän aikamme perustuu historiallisiin valintoihin, jotka tehtiin, kun maailma oli raunioina. Vuonna 1945 maailma oli uupunut ja järkyttynyt. Toinen maailmansota oli päättynyt. Eurooppa ja Aasia olivat raunioina. Miljoonat ihmiset menettivät kotinsa, perheensä ja turvallisuutensa. Atomipommit Japaniin ja keskitysleirien kauhut osoittivat, että ihmisen kyky tuhoon oli saavuttanut ennennäkemättömän tason. Ja silti juuri tästä tuhosta syntyi ajatus uudesta alusta. Ei vain sodan lopettamiseksi, vaan sen varmistamiseksi, ettei maailma koskaan enää suostuisi samanlaiseen kaaukseen. Tästä syntyi Yhdistyneiden kansakuntien YK. YK perustettiin virallisesti 24. lokakuuta 1945, kun 50 valtiota allekirjoitti YK:n peruskirjan San Franciscossa. Se oli maailman historian mittakaavassaan ainutlaatuisin yhteistyö. 50 erilaista valtiota, joilla kaikilla oli omat historiansa, kulttuurinsa ja poliittiset intressinsä, päättivät sitoutua yhteisiin sääntöihin. Peruskirja ei ollut vain kaunis julistus. Se oli juridisesti sitova asiakirja. Perustuslaki koko ihmiskunnalle. Sen 4 kulmakiveä ovat: älä aloita sotaa, kuuntele muita tasavertaisesti, kunnioita ihmisoikeuksia, tee yhteistyötä. Kun sopimuksia alkoi syntyä enemmän ja enemmän, syntyi ongelma. Kuka päättää, mikä sopimus on voimassa, miten tulkitaan kansainvälisiä sopimuksia, ja tästä kysymyksestä syntyikin Wienin yleissopimus, valtiosopimusoikeudesta 1969, jonka tehtävä on varmistaa, että sopimukset ovat johdonmukaisia ja luotettavia. Palatkaamme hetkeksi siihen aikaan, kun YK perustettiin. Suurvallat olivat mukana, mutta samalla pieniä valtioita pelotti jäädä ilman ääntä. Tästä syntyi turvallisuusneuvoston rakenne, veto-oikeus ja valta päättää kansainvälisen rauhan toimista. Se oli kompromissi ja samalla ensimmäinen askel kohti järjestynyttä maata. Vuoden 1969 Wienin sopimus syntyi tarpeesta. Kansainvälinen oikeus tarvitsi pelikirjan. Sopimus määritteli muun muassa seuraavat asiat: miten valtiosopimukset tehdään, kuka voi allekirjoittaa ja milloin sopimus astuu voimaan, miten tulkitaan ja mitä tapahtuu rikkomustilanteissa. YK:n peruskirja on kuin maailman sydän. Se määrittelee moraalin ja tavoitteet: rauha, ihmisarvo ja yhteistyö. Ja Wienin sopimus on selkäranka, joka pitää nämä säännöt voimassa käytännössä. Ilman sitä peruskirja olisi pelkkä kaunis paperi, jonka tulkinta vaihtelisi maasta toiseen. Se on syy siihen, miksi meidän täytyy ymmärtää nämä asiakirjat, myös nykymaailmassa. Vuonna 2025 maailma kohtaa uusia kriisejä: ilmastonmuutoksen, konfliktit, pakolaiskriisit ja geopoliittiset epävarmuudet. YK ja sen peruskirja eivät ole menneisyyden muistomerkkejä, ne ovat edelleen elintärkeitä välineitä rauhan ylläpitämiseksi. Samoin Wienin sopimus. Kun valtioiden välinen sopiminen ei ole johdonmukaista, seuraukset näkyvät nopeasti. Taloudellinen epävarmuus, konfliktit ja luottamuksen puute. Siksi 1969 solmittu yleissopimus on edelleen keskeinen kansainvälinen oikeuden kulmakivi. YK:n peruskirja on rohkeuden dokumentti. Se sanoo, että me ihmiset voimme valita yhteistyön sodan sijaan. Se sanoo, että pienelläkin valtiolla on merkitystä. Wienin sopimus on realismia. Se sanoo, että lupaukset ja sopimukset täytyy tehdä selviksi ja pitää ne voimassa. Se on järjestystä kaaoksen keskellä. Kun ymmärrämme tämän, näemme, että rauha ei synny itsestään. Se syntyy valinnoista, joita tehdään päivittäin valtioiden, mutta myös ihmisten tasolla. Kun katsomme YK:n peruskirjaa, sen 4 keskeistä periaatetta ovat vasta alkua. Säännöt antavat raamit, mutta todellinen haaste on niiden soveltaminen. Kuinka maailman eri maat, kulttuurit ja poliittiset järjestelmät voivat noudattaa samoja arvoja? Juuri tähän tulee Wienin sopimus mukaan. Se ei kerro, mitä arvot ovat, mutta se määrittelee tavan tehdä sopimuksia oikein, minkä ansiosta valtioiden lupauksiin voidaan luottaa. Se on kuin kansainvälisen oikeuden käyttöohje, jota maailma ei ajelehdi sattumanvaraisesti. YK:n peruskirja luo myös toimielimet, jotka pyrkivät ylläpitämään rauhaa ja ihmisoikeuksia.
turvallisuusneuvosto, yleiskokous, ihmisoikeusneuvosto, taloudelliset ja sosiaaliset neuvostot. Jokaisella on oma roolinsa, mutta vaikka instituutiot ovat olemassa, niiden tehokkuus riippuu valtioiden poliittisesta tahosta. Täsmälleen. Ja Wienin sopimuksen puitteissa, kun valtio solmii sopimuksensa, on tarkasti määritelty, kuka sen allekirjoittaa, milloin sopimus astuu voimaan, miten tulkitaan ja ratkaistaan kiistat ja mitä tapahtuu, jos valtio rikkoo sopimusta. Esimerkiksi ilmastonmuutos, ydinaseiden leviämisen ehkäiseminen tai humanitaariset kriisit. Kaikki vaativat kansainvälisiä sopimuksia. Ilman Wienin sopimuksen periaatteita olisi mahdotonta varmistaa, että nämä sopimukset ovat sitovia ja ymmärrettävissä kaikille osapuolille. YK:n peruskirjan henki elää myös operaatioissa. Rauhanturvaoperaatiot, humanitaariset avustusohjelmat, kehitysyhteistyöt, ne osoittavat, että periaatteet eivät ole pelkkää paperia, vaan ne voidaan muuttaa konkreettisiksi teoiksi. YK:n peruskirja myös korostaa valtioiden tasa-arvoa. Pieni valtio voi puhua, veto-oikeus ei estä osallistumista ja yleiskokoukseen jokainen ääni on yhtä arvokas. Kuitenkin Wienin sopimuksen puitteissa pienet ja suuret valtiot sitoutuvat samoihin sääntöihin. Sopimukset ovat tasapuolisia, ne määrittävät, että kaikki noudattavat samoja käytäntöjä, vaikka poliittinen voimatasapaino olisi erilainen. YK:n peruskirjan yksi haaste on ollut sen täytäntöönpano. Turvallisuusneuvoston veto-oikeus on joskus estänyt tehokkaan toiminnan, vaikka yleiskokous olisi ollut yksimielinen. Ja Wienin sopimus tarjoaa keinon ratkaista kiistat sopimusten tulkinnoista. Valtio voi viedä asian kansainväliseen tuomioistuimeen, mutta vain selkeiden sääntöjen puitteissa. Se on juridinen turvaverkko, joka estää valtioita toimimasta yksipuolisesti. YK:n peruskirja on rohkeus. Se sanoo, että yhteistyö on mahdollista, vaikka maailma on monimutkainen ja pelottava. Wienin sopimus on realismi. Se sanoo, että lupaukset pitää tehdä selviksi ja pitää kiinni niistä. Aloitetaan YK:n peruskirjasta. Sen artikla 2 kohta 1 velvoittaa jäsenvaltioita kunnioittamaan jokaisen valtion riippumattomuutta ja tasavertaisuutta. Tämä ei ole vain kaunis lause, se on juridinen perusta koko kansainväliselle järjestykselle. Ajankohtaisena esimerkkinä voimme tarkastella Ukrainan kriisiä. Sen seurauksena nähtiin, kuinka peruskirjan periaatteet, valtioiden riippumattomuus ja koskemattomuus ovat edelleen kriittisiä maailmanpolitiikassa. Vastaavasti Wienin yleissopimuksen artikla 2 määrittelee sopimuksen käsitteen. Sopimus voi olla missä muodossa tahansa ja allekirjoituksesta riippumatta. Siitä tulee oikeudellisesti sitova. Tämä selventää, että myös nykyajan monimutkaiset kansainväliset sopimukset, kuten Pariisin ilmastosopimus, ovat voimassa ja sitovia kaikille osapuolille. Ilman tätä artiklaa olisi mahdotonta tulkita, mikä on juridisesti pätevää ja mikä ei. Peruskirjan artikla 7 määrittelee YK:n jäsenvaltioiden oikeudet ja velvollisuudet. Yleiskokouksessa se kertoo, että jokainen jäsen voi osallistua päätöksentekoon, vaikka poliittinen tai taloudellinen valta eroaa. Tämä periaate näkyy nykypäivänä esimerkiksi ilmastokokouksissa, jossa pienemmät valtiot voivat vaikuttaa keskusteluun, vaikka suurvallat hallitsevat taloudellisia resursseja. Wienin sopimuksen artikla 31, tulkinta hyvässä uskossa, on täydellinen vastapaino. Se kertoo, että sopimuksia ei tulkita yksipuolisesti poliittisten intressejä mukaan, vaan niiden tavoitteet ja tekstit ohjaavat tulkintaa. Esimerkiksi kauppasopimukset EU:n ja muiden maiden välillä noudattavat tätä periaatetta, mikä estää tulkintojen manipulointia. Peruskirjan artikla 55 puolestaan velvoittaa edistämään taloudellisia ja sosiaalista kehitystä sekä ihmisoikeuksia. Tämän hengen mukaisesti YK on voinut koordinoida avustustoimia Syyrian humanitaarisessa kriisissä. Vaikka alue on ollut sodan murtama, artikla tarjoaa moraalisen pohjan humanitaariselle toiminnalle ja osoittaa, että YK:n tavoitteet eivät ole pelkkiä sanoja. Ne vaikuttavat käytännössä miljoonien ihmisten elämään. Ja Wienin sopimuksen artikla 54 käsittelee sopimusten päättymistä ja irtisanomista. Se on merkittävä erityisesti ilmastonmuuton ja globaalien resurssien hallintaa koskevissa sopimuksissa. Esimerkiksi valtio voi irtisanoa sopimuksen, mutta prosessi on määritelty ja ennakoitavissa. Tämä luo luottamusta ja vakautta kansainväliseen järjestelmään. Kun yhdistämme nämä näkökulmat, näemme selkeän kaaren.
peruskirjan artiklat ohjaavat moraalista ja poliittista toimintaa, luovat oikeudenmukaisuuden puitteet ja määrittävät tavoitteet. Wienin sopimuksen artiklat varmistavat, että nämä tavoitteet voidaan toteuttaa juridisesti ja käytännössä. Tämä näkyy konkreettisesti vuonna 2025 useissa kriiseissä. Sopimukset nojaavat Wienin artikloihin ja tällöin kaikki osapuolet tietävät oikeutensa ja velvollisuutensa. YK:n peruskirja ja Wienin sopimus yhdessä eivät ole menneisyyden asiakirjoja, vaan jatkuvasti sovellettavia välineitä. Ne luovat perustan, jolla maailma voi ratkaista monimutkaisia ja globaalia ongelmia nykypäivänä. Ja analysoimalla artikloja voimme nähdä, että niiden merkitys ei ole abstrakti. Ne ovat työkaluja rauhan, luottamuksen ja yhteistyön ylläpitämiseen, vaikka maailman haasteet muuttuvat ja kriisit monimutkaistuvat. Elämme maailmassa, jossa uutiset näyttävät joskus toistavan itseään. Sota, kriisi, rauhanneuvottelu, uusi sota. Kun puhumme YK:n peruskirjasta ja Wienin sopimuksesta, on tärkeää nähdä, miten ne toimivat todellisessa maailmassa, erityisesti nykyaikana. Ei vain teoriassa, vaan kriisien ja konfliktien keskellä. Vuonna 2020 maailma kohtasi poikkeuksellisen haasteen. COVID-19-pandemia, se ei ollut sota, mutta se osoitti, kuinka valtioiden on toimittava yhteistyössä. YK:n alaiset järjestöt, kuten World Health Organization ja kansainväliset sopimukset, mahdollistavat tiedonvaihdon ja rokotejakelun. Ilman sääntöjä ja sopimuksia yhteistyö olisi ollut lähes mahdotonta. Samaan aikaan poliittiset konfliktit eivät loppuneet. Syyrian sisällissota jatkui, tuhansia ihmisiä pakeni kodeistaan ja humanitaarinen kriisi kasvoi. YK:n turvautuminen rauhanturvaoperaatioihin ja humanitaariseen apuun oli ratkaisevaa. Peruskirjan periaatteet, ihmisoikeuksien kunnioitus, yhteistyö ja rauhan tavoittelu ovat tällaisissa tilanteissa kuin majakka keskellä myrskyä. Vuonna 2022 Venäjän hyökkäys Ukrainaan herätti maailman. YK:n turvallisuusneuvosto pysähtyi veto-oikeuksien takia, mutta yleiskokous otti aktiivisen roolin tuomitsemaan hyökkäyksen. Ja Wienin sopimuksen periaatteet auttoivat kansainvälisiä toimijoita tulkitsemaan, mitkä sopimukset sitovat osapuolia. Esimerkiksi sopimukset, jotka koskevat alueellista koskemattomuutta ja kansainvälistä oikeutta. YK:n peruskirjan voima ei tule pelkästään pakottavista säännöistä. Se tulee siitä, että maailman maat sitoutuvat puhumaan keskenään, vaikka ristiriidat olisivat syviä. Se mahdollistaa välittäjän roolin, rauhanneuvottelun ja humanitaariset korridorit konfliktien keskellä. Myös ilmastonmuutos on kriisi, jossa YK:n peruskirjan hengen ja Wienin sopimuksen soveltaminen tulee konkreettisesti esille. Sopimukset ilmastonmuutoksen hillitsemisestä, kuten Pariisin ilmastosopimus, seuraavat samoja periaatteita kuin Wienin sopimukset. Wienin sopimus. Selkeät tavoitteet, allekirjoittajat, voimaantulopäivämäärät ja mekanismit seurannalle. Ilman näitä oikeudellisia raameja kansainvälinen yhteistyö olisi hajanaista ja tehotonta. YK:n peruskirja on kuin perusta, johon nämä modernit sopimukset nojautuvat. Se luo moraalisen velvoitteen toimia vastuullisesti ja rakentaa luottamusta. Nämä kaikki esimerkit osoittavat, että vaikka maailma on muuttunut paljon 1945–2025, peruskirjan henki on edelleen voimassaan. Rauha, ihmisoikeudet ja yhteistyö ovat keskiössä. YK ei aina estä konflikteja, mutta se luo puitteet, jossa ratkaisu on mahdollinen. Voimme myös katsoa kriiseihin, joissa yhteistyö on onnistunut. Esimerkiksi Malin rauhanturvaoperaatiot ja humanitaarinen apu Etiopiassa. Nämä näyttävät, että YK:n peruskirjan ja Wienin sopimuksen yhdistelmä mahdollistaa sen, että maailma pystyy reagoimaan kriiseihin tehokkaasti, vaikka täydellistä ratkaisua ei aina löytyisikään. Ja muistakaamme, Wienin sopimus ei ole menneisyyden asiakirja. Se on edelleen käytössä, ohjaa yli 6000 kansainvälistä sopimusta ja määrittelee, miten niitä tulkitaan ja pannaan täytäntöön. Ilman sitä nykyään monimutkaiset sopimusjärjestelmät olisivat epäselviä ja riitaisia. Katsoessamme 2025 maailmaa näemme useita kriisejä. Ilmastonmuutoksen kiihtyminen, tekoälyn, kansainvälisen sääntelyn, resurssien rajallisuus ja geopoliittinen jännite. Vaikka tulevaisuus näyttää monimutkaiselta, se on kuitenkin mahdollisuuksia täynnä. Tulevaisuus vaatii meiltä uudenlaista rohkeutta. YK:n peruskirja opettaa, pieni valtio voi vaikuttaa, yksittäinen toimija voi tehdä eron.
Se on muistutus, että rauha syntyy valinnoista, jokaisesta päätöksestä, jokaisesta keskustelusta. Voimme kuvitella tulevaisuuden, jossa YK ja Wienin sopimus mahdollistavat konfliktien ehkäisemisen, ihmisoikeuksien vahvistamisen, kestävän kehityksen ja resurssien oikeudenmukaisen jakamisen ja uudenlaisen kansainvälisen yhteistyön, joka hyödyntää teknologiaa ja tietoa, mutta ei unohda ihmisiä. Kriisit opettavat myös nöyryyttä. Vaikka kuinka suunnittelisimme ja sopisimme, maailma ei ole koskaan täysin hallittavissa. Meidän maailman kansalaisten rooli on tärkeä. Me voimme osallistua, seurata, vaatia ja luoda uutta, mutta aina periaatteiden ja sääntöjen puutteessa. Tulevaisuus ei ole vain poliittisten päätösten varassa. Se on jokaisen ihmisen arjessa, teoissa ja valinnoissa. Vuonna 1945 maailma kirjoitti paperille lupauksen rauhasta. Vuonna 1969 se vahvisti, että tämä lupaus on sitova. Vuonna 2025 me päätämme, onko tuo lupaus yhä voimassa.